Volkswagen All-Star-erikoismallisto on täällä. Suosikkimallit ovat huippuvarusteltuja, täynnä upeita yksityiskohtia. Löydä omasi 7 valovoimaisesta All-Star-erikoismallista. Volkswagen. Ylivieskan jääkarhujoukkueen pelaaja Taneli Mattila, pelaaja jo toisessa polvessa. Sä olet pitkään pelannut junnusta asti. Monesko kausi on nyt edustustasolla? No, olisiko 6. kausi nyt Ylivieskassa edustusjoukkueessa. On se nyt tullut monta vuotta jo pyörittyä. Oletko pelannut myös muissa joukkueissa kuin jääkarhuissa? No silloin aikanaan juniorina ensin Kokkolaa ja sieltä sitten Kuopioon ja Kuopiossa pari vuotta ja tänne takaisin ja sitten kävin vähän aikaa pyörästään Kalajoella ja nyt olen sitten viihtynyt täällä. Lähdetään kohti playoffeja. Miten se motivoi pelaajaa? Löytyykö sitä lisää virtaa ja adrenaliinia tuleviin peleihin? No kyllä se kevät on aina kiekkoilijan parasta aikaa ja itse ainakin sytyy heti eri lailla kun playoffit alkaa, että valotkin näyttää erilaiselta hallissa. Nyt sitten tulevana lauantaina on vastassa kotiottelussa Kiekko Laser, joka on sarjassa heti jääkarhujen edellä. Minkälainen joukkue pelillisesti mielessäsi Laseri on ja tietenkin me kysymme lopputulosta. No totta kai kova porukka niin kuin tässä sarjassa on kaikki ja pelattu tiukkoja pelejä pari tuossa aikaisemmin ja Laseri on ne saanut sitten käännettyä voitoksi, mutta mä uskon, että me nyt se kairataan. En tiedä mitä lopputulokseksi sanoisi, mutta voitetaan kuitenkin. Tämä on aivan oikea asenne, eli kotivoitto tulossa. Kiitoksia Taneli ja tsemppiä tulevalle lauantaille. Kiitos. Jääkarhujen pelaaja numero 33 Mika Hautamäki. Sinulla on todella pitkä ura tässä jääkiekossa takana. Uskallanpa sanoa, että ura on pitemmästi kuin joukkueen nuoremmilla pelaajilla on ikää. Ja tähän sinun jääkiekko-uraan mahtuu kaikenlaisia hyviä ja huonoja hetkiä. Ja yksi tällainen huonompi hetki koettiin viimeisessä kotipelissä Pakaa vastaan. Sait aika rajun tällin ja tapahtuma oli erittäin raju ja ikävän näköinen. Mitä siinä tapahtui? No siinä oli meillä oli pelipyöri niiden hyökkäyspäässä ja menetettiin kiekko siinä ja kaveri pääsi vastaiskuun ja lähin kerrankin luistelen kotia päin mahdollisimman lujaa ja sitten päätin vielä, että syöksyä siihen lyö kiekon pois. En huomannut, että meidän maalivahti Palon Topi tuli samaan aikaan vastaan siinä. Ja siinä ei kerennyt mitään tehdä, kun eräalussa ja liukas jää, niin suoraan päällä meni siihen sen patjoihin, kunhan se osui. Etten kerennyt millään ottaa vastaan. Ja kerran kävi valo pois koko vartalosta päätä myöten ja sitten sekunnin 2 päästä tuli takaisin tajuihin. Ja heilutteli jalkoja ja huokasi helpotuksesta, että jalat liikkuu ja kädet liikkuu. Aivan. No, miten nyt sitten, siinähän tuli pakolliset toimenpiteet, lääkärin tarkastus, TK-tarkastus, kuvaukset ynnä muuta. Ja mikä on tilanne Mikaalla tällä hetkellä? Meillähän on hyvin jääkarhussa hoidettu, että lääkäri on tosiaan paikalla peleissä ja pitääkin tietenkin olla näissä jääkiekkopeleissä, sarjapeleissä muutenkin. Ja sitten toimii hyvin, että pystyy tosiaan, lääkäri tuli jäälle ja tarkisti sen kunnon ja maattiin vähän aikaa siinä ja sitten siirryttiin tuonne pukuhuonetiloihin ja sinne tarkkailuun ja sitä myöten meidän lääkäri määräsi sitten jatkotoimenpiteet eli kuvaukset ja tarkisti muutenkin kaikki ja lepäilin pukuhuoneessa sen tarvittavaa ajan, että katsottiin tilanne, että se on niin sille hyvin jääkarhujen puolelta hoidettu se homma.
Kuinka kauan sinä niin sanotusti siviilit päällä olet ja taukoa joudut pitämään? Nyt on pitänyt se siitä lauantaina, silloin viikko sitten tapahtui se ja viikko oli niin täyslepo. Särkylääkettä syötiin laijasta laittaa vähän ja nyt on silleen, että onnettomuus, että siinä ei näkynyt. Otettiin kuvat siitä ja sen puolesta oli kaikki ok. Lääkäri katsoi ne läpi silloin alkuviikosta ja nyt on alkanut toipua, että nyt tänään tiistaina niin pitäisi lähteä kevyesti koittaa jäälle ja mennään, niin kuin valmentajan kanssa juteltiin ja lääkäri siinä, että päivä kerrallaan katsotaan, että jos pelikunto siitä antaa myöten, että pystyy pelaamaan, niin mahdollisimman pikaisen takaisin ratalle sitten. Onko yleensäkin tällaiset tällit ja vammat niin urheilijan pahimpia painajaisia? No kyllähän ne tietenkin on, mutta onhan se jääkiekko kontaktipeli ja aina kun jäälle lähtee, niin kyllähän se silleen tiedostaa sen tilanteen. Mutta aina tämmöiset kovemmat tällit, niin mikä nytkin tuli, niin ne on periaatteessa semmoisia, aina säikähyttää vähän, mikä tulee niin yllätyksenä. Että niin normaali taklaustilanteet, niin siinä sä näet sen tilanteen jo etukäteen, niin jos siinä tapahtuva loukkaantuminen, niin se ei silleen niin hirveästi säikähä, kun taas tämmöinen yllättävä törmäys. Kuten siinä sitten kuulutustilanteessa sanoinkin, että kova oli isku ja tälli, mutta kova on myös mies. Ja senhän huomaa, että tässä näinkin pirteänä on. No sinä tosiaan katselet tämän tulevan lauantain kotiottelun kiekkolaaseria vastaan tuolta katsomosta, siviilit päältä ja kannustat poikia. Mikä on mielestäsi lopputulos? No se on tuohon pitää vielä puuttua tuohon mitä sanot, että ei aivan 100 varmaa auttaa, ollaanko vielä siviilit päällä, että voi olla pian kamppekin päällä vielä, mutta kyllä me justi on katsonut sarjataulukkoa tässä laaseri on semmoinen tasainen joukkue ja meillähän on, saadaan kaikki miehet rosteri, niin meillähän on sen verran hyvä porukka, että periaatteessa omalla pelillä silloin kun pelataan parasta peliä, niin me pystytään paljonkin määräämään sitä pelin tahtia ja silloin kun se peli käy oikein. Että YJK:lle 4-2 veikkasi voittoja, lukemat jos pitää arvata, niin 4-2. Se on hyvä arvaus ja loppujen lopuksi olisi myös hyvä tulos. Kiitoksia Mika ja tsemppiä tästä etenkin päin. Ja tervetuloa todellakin sitten tulevana lauantaina 23. päivä lauantaina vähän kotiottelun, jossa vastaan luistelee kova joukkue Kiekkolaaseri ja perinteiseen tapaan lauantai-ottelu alkaa kello 16. Tervetuloa! Vaan kiharat hyvin. On.